se on messupäivä. Varmaan joku puoli tuntia etittiin paikkaa tuolta parkkihallista. Let's go messuille. Tämän jälkeen mikä tulee Bemarin malli. Siinä ei ole ollenkaan puskuria, vaan siinä on pelkät munuaiset. Täällä on ihan järkyttävästi lössiä. Ihan järkyttävästi. Jos menis vaan heti tuohon kopartinosastolle, niin katsotaan. On kyllä vörtin näköisiä hondia. Tuolla on samanlainen mikä meille. Sieltä pilkottaa kopartin osasto. Siellä kotarit roikkuu katosta. Hei, konstaapeli, tässä kerron. Yksi kysymys. Mm-hmm. Elikkä säkin oot pikkupoikana leikkinyt poliisia rosvoa. Niin oliko se rosvo vai poliisi silloin? Tykkäsin olla aina rosvo, koska silloin pääsi juoksemaan paljon enemmän. Minkä vuotinen? 2011 nappupyörä siis. Se on vähän harvinaista, kun sitä tehtiin mun 2010. Sitten alkaa tää meikä osio, että meikä vaan pöpöilee täällä kopartin osastolla ja jututan ihmisiä. Onko sä lahjuksia antamassa? Olen lahjuksia antamassa. Oi oi. Miksi sä halunnut pussi? Ja kun sä katsoit tähän, kummaa? Jarrulukko, tarra ja lippis. Ai ai. Se on ihan paino. Joo, kohta alkaa meidän Turina tuokio. Ja täällähän on nämä... Kenen kanssa minä olen yhteyksessä? Siinä on Laura. Moi. Ja sitten hän on Pinja. Hello. Ja kohta lähtee. Mitähän meillä on aikaa? Muutama minuutti. 6 minuuttia. Sosiaalisen median sisällöntuottajana ja mä oon saanut tänään vieraan Mauno Kikkainen tubettaja Janni, joka kanssa me ollaan aloittanut siis yhteistyö tänä vuonna ja voitaisiin aloittaa ihan sillä, että kerrot vähän itsestä, varmasti on monelle tubesta tuttu, mutta kaikki ei tiedä mikä sä oot miehiäsi, niin kerro vähän susta itsestäsi ja siitä, että mitä sä teet siellä sun somesisällöissä. No niin, morjensimaan kaikille ja. Mukava, että täällä nyt jotain jengiä kuuntelemassa. Ja vähän teen TikTokiin videoita ja YouTubeen. Ja korjailen autoja ja. Mä oon pitänyt sitä koko ajan täällä kaskussa. Täällä vähän tutustuu. Joo, Turina tuokio pietty. Tuossa hetkistä piettiin. Ja mä nyt ihan pikaisesti näytän vähän mitä pyörii esimerkiksi täällä on näytillä. Täällä on tämmönen sähköprätkä. Joku tämmönen supersökö. Ei oo hirmusökö, teili. Se tuo vientyne huoja. Nää on tämmöset pientä kosmeettista juttua. Sitten täällä on harikka. Tämmönen hieno pyörä. Ja tämä on hieno. Tämä laite on hieno. Ai. Ai ettien, että. Sitten täällä on tämmönen kyykky. Ducati. Siellä on vähän hiilikuituloksua ja se on vaan kylelleenkin pattupeen. Täältä löytyy lisää hiilikuitua. Hetkinen, onks tossa niinku kytki? Tuolla on hiilikuitua. Hiilikuitua. Sitten tuolla on kotari. Morjas. Tienpuruukko. Siellä on motokotari ja sitten tässä on tämmöinen. Mikä oli tää Yamaha? On Yamaha. Mauno, otetaanko tupe? Otetaan. Meneekö tupe? Menee tupe. Hyvä. No niin, meikälän loppu työaika ja täytyy käydä vielä juhista morottaa. Sä oikein tarroja täältä. Joo. Sitä kopo. Oi säkin halusta. Sitä kopo? Siin. Juhis! Milloin me lähdetään kelkkaille yhdessä?
Heti kun on lunta. Joo. Lunta on täällä etelässä vähän huonosti. No on vähän huonosti. Miten muuten Juhiksella mennyt täällä? No kyllä täällä porukka on ollut paljon enemmän mitä ajattelin. Että kyllä täällä hirveä härdeli on koko ajan päällä. On. Siis mitä nuo sanoo, että eilen oli 15 000 henkilöä ja tänään on ollut enempi. Joo. Montako tarraa sulla on mennyt? En oo laskenut, varmaan joku 3-4 tuhatta, että niitä saa olla aika paljon tällaista tapahtumaan, niin vähän vielä. Mä varasin 200 tarraa. Eihän niin. Sillä pääsi alkuukaan. Kaikki meni ihan alta aika yksikön. Joo, messuilla käyty, messuilta selvitty, oli mahtavaa. Käytiin vähän tossa vielä pizzalla. Ja nyt mulla on kiire editoja tää video, mä laitan tän tänään heti lauantaina, niin mä aloitan tän nyt. Tässä. Hei, tähän väliin pistetään unboxing-video, joka oli toivottu, eli tää Kopartin paketti, mitä ne mulle laittoi. Tossa. Unboxataan paketti! Mulla ei mitään hajua, mitä täällä on. Siis oikeasti ei ole mitään hajua. Mitää? Ei voi olla totta! Ensimmäinen asia, mitä mä näen, niin Red Bullia. MP-messut lähestyvät, toivottavasti siellä ollaan yhtä innoissaan kuin täällä Kopartin päässä. No todellakin. Tässä vielä pieni selvityspaketti messuja varten. Nähdään lauantaina. Terkuin Kopart Suomi. Huppari. On muuten nätti tää Koparti huppari, oikeesti. Mitäs muuta? Mikä tää on? Olisiko täällä namusia? En tiedä, mä katson kohta. Mitäs muuta? Tuubihuivia. Aika vörtti. Ja hei, tää on jarrulevylukko. Meikän tulee vaan moottoripyörään. Ja sitten testataan, että onko Kopartin lähettämä Red Bulli. Onko se niinku yhtä hyvää? Vai onko se vielä vähän parempaa vai miten se niinku menee? Kyllä se on vielä vähän parempaa kuin itse ostettu. Kiitoksia Kopartille. Ja nähdään MP-messuilla. Ja hei, yksi syy miksi mä julkaisin tän heti tänään, koska olette kysellyt jotakin alekoodia, että millä te saatte ton jäsenyyden, niin alekoodia ei ole vielä tulossa, vaan jotain paljon parempaa. Elikkä vaan tän viikonlopun aikana, elikkä nyt teillä on tänään ja huomenna mahdollisuutta. Elikkä Kopartin tää vuoden jäsenyys, 1 euro, se on yleensä noin 50 euroa. Tää kannattaa hyödyntää ehdottomasti. Ja oli kyllä ihan mahtavalla Kopartin osastolla, tosi mukavia tyyppejä oli kaikki. Toivottavasti tulee vielä jotain MP-messuhommia tai MP-messuhommia joskus myöhemmin. Kopartin kanssa on mahtava tehdä yhteistyötä ja kun se on oikeesti niin luonnollista. Tavallaan tossa mä itekin hoksasin sen, kun piettiin se Turinatuokio. Tiedättekö, että mä oon 10-vuotiaasta asti ollut rassailemassa noita ruttupelejä. Niin mikä sen luonnollisempaa kuin tommonen yhteistyö. Mitäpä Irkko tykkäsit messuista? Oliko porukkaa? Oli ihan sikana porukkaa, mutta oli hyvä kuva. No joo, mikä oli lapsista parasta tuolla? Se, että sai keräillä tarroja. Sai keräillä tarroja. Kassu? No, ehkä yhteiskuvat. Yhteiskuvat. Rouska, mikä oli parasta? Että oltiin siellä. Hienoa. Joo, rompusta en tiedä mikä oli parasta, mutta tällä hetkellä varmaan parasta on nukkuminen Kopartin lippahattu päässä ja Kotarin lippu sylissä. Rompu, olet kokonaan jätkä. Se oli ainakin Juhiksesta ihan pähkinöinen. Mä ajattelin, että se oli Juhis, mikä sillä oli. Noniin. Mikä oli parasta messuilla? Juhis. Joo. Onko Kopartti, niin onko se konaa? Onko konaa? Onko premium? Joo. Se Kopo? Jees boksia. Meitä on monta, mutta pomoilla on Honda. Nyt ollaan kotona. Jees. Kyllä, tubetta ja life, kyllä. Kotona ollaan ja kyllä. Nyt kuvaillaan kaiken maailman kontenttia. Ei, enää ei kuvata kontenttia. Kyllä. Olipa kyllä kaikin puolin mahtavaa. Kiitos kun katoit ja heipä hei.